Tervehdys pitkästä aikaa. Mä oon tässä viemässä autoa nyt Herinille takuuhuoltoon, koska viime viikonlopun reissu tonne Lapinlahdelle Kuopion yläpuolelle ei mennyt ihan putkeen. Matkaa tuli 800 kilometriä, mutta latauksiin meni ihan naurettavan pitkiä aikoja. Lähtö oli noin -7, mutta aika nopeasti lämpötila meni siihen nollan kieppeille, eli ei ollut edes mikään älyttömän kylmä keli. No, eka pysähdys niin oli tarkoituskin pitää noin 200 kilometrin kieppeillä ja sen verran sitten latailla virtaa, että pääsee Kuopioon asti rauhassa ja pidetään siellä ruokatauko. Mutta ensimmäinen lataus veikki 56 minuuttia ja siinä aikana sai 30 kilowattia autoa vaan ladattua ja mä olin ihan oikein oppisesti noin tunti ennen pysähdystä laittanut vielä akulämmityksenkin päälle, että ajattelin, että se auttaa ongelmaa, tai siis nopeuttaa latausta. Mut käytännössä tosiaan jo tunnissa sai sen 30 kilowattia sinne ladattua. No siitä sitten hurautti Kuopioon ja siellä ihan sama juttu, että vaikka koko ajan oli akulämmitin päällä, niin vähän reilua 30 kilowattia suostui auto lataamaan, eli kauan meni sielläkin. Loppupeleissä vietin sitten 4 tuntia pikalatauksessa, vaikka matkaa ei ollut kuin se 800 kilometriä, eli suhteessa aika paljon. Soittelin sitten tosiaan Herinille ja onneksi saatiin ihan näin viikon sisään aika. He tarkistavat, että mikähän siellä on vialla. Sielläkin oltiin vahvasti sitä mieltä, että ei todellakaan näin hidas, ei missään nimessä kuuluisi sen latauksen olla. Epäilivät vahvasti, että saattaa olla ihan joku ohjelmistopäivitys, mikä siellä korjaa ongelman. Niin katsotaan miten tässä nyt käy, kun auto on muutaman tunnin ihmeteltävänä. No niin, kävin eilen auton hakemassa Heriniltä huollosta ja mitään fyysistä vikaa eivät olleet löytäneet, niin ainakin tuohon latausporttiin päivitettiin uusi firmis ja olikohan se latauksen hallintaa ja sitten vissiin akuston hallintaa, eli 3 paikkaan ainakin päivittivät uusia ohjelmistoja. Katsotaan nyt korjasko ongelmaa he olivat testanneet, niin kylmään akkuun se oli lähtenyt yli 30 vauhdilla lataamaan ja se oli kasvanut 50 ja katselin, he oli 80% asti akun ladannut, että kyllä ainakin jonkinlainen testi on tehty. Silti mulla on pieni epäilys siitä, että se akulämmitys ei toimi ihan niin kuin olen kuvitellut, niin seuraava askel on, niin meinaan tuohon OPD-porttiin laittaa semmosen Bluetooth-lukijan ja ihan Car Scanner-ohjelmistolla niin seurata, miten se akulämmitys toimii. Sen verran onnistui foorumit löytää. Tosiaan sieltä pitäisi pystyä hakemaan aika helpostikin ne akuston lämpötilat ja moottorin jäähdysnesteen lämpötilat sun muuta, niin ne vois ehkä kertoa vähän enemmän, että miten se akku lämpee. Katsotaan miten siinä käy. Okei, eli tässä mulla on tämmönen Bluetooth-lukija, mikä tulee tohon OPD-porttiin kiinni ja tää on varmaan semmonen 30 laite, et ei oo kauhean kallis ja tämähän tosiaan on toi OPD-portti on jollain tapaa standardi, kaikista nykyautoista semmonen löytyy ja sieltä näkee aika paljon erilaista tietoa, paljon enemmän tietoa kuin mitä noi auton omat ajotietokoneet suostuu kertomaan, että siellä on piilotettua tietoa. Ihan kaikkeen tietoon ei kannata tietysti luottaa, koska esimerkiksi tässä mun auton kohdalla, kun näitä MG5 on useita eri akkumalleja, akkukokoja, niin mä en luottaisi niihin tietoihin, mitä mä tuolla Car Scannerilla, sillä MG5 profiililla näen. Mutta siellä on kuitenkin paljon tietoa
mikä varmasti pitää paikkansa, muun muassa ne akulämpötilat, mitkä mua nyt kiinnostaa. Ja lähtiköhän tästä paketista irti. Noin. Niin MG:ssä, tässä vitosessa ainakin, niin portti on laitettu tänne ratin taakke. Ja se on aika helppo painaa sinne paikoilleen noin. Ja kaivetaan toi kännykkä. Toivottavasti ei nyt liian kovaa häikäse, että saatte vähän selvää. Elikkä nyt mä vaan, kun se on se mokkula on tuolla paikoillaan, niin otan tuosta connectia. Se yhdistää autoon. Näin. Ja sitten mä oon rakentanut tänne dashboardiin semmosia asioita, mitkä mua itseä kiinnostaa. Elikkä se avaa tämmösen sivun, mistä mä näen noniin, come on. Onpas se nyt ärsyttävä. Noniin, nyt se alkoi näkyy oikein. Elikkä täällä näkyy toi akuston lämpötila. Molemmat. Siellä on jotain moottorilämpötiloja on laittanut ja en tiedä mikä on tää max charge kohta. Ja näyttää, että siellä on käytännössä nyt täysakku 99,7%. Et autossahan itsessään näkyy 100%, että vähän tarkemman tiedon näkee tosta noin. Mutta sehän mua nyt tässä varsinkin kiinnostaa, kun auto on tässä käynnissä. Niin jos mä nyt koetan käynnistää tuolta sen akuston lämmityksen, niin lähteekö toi lämpötila nousemaan. Elikkä tuolta. Noin, nyt on lämmitys päällä. Ja se pitäisi aika välittömästi ton battery tempin lähteä nousemaan. Ja nyt kun se ei lähde, niin mä melkein voisin siitä päätellä, että toi akku on niin lämmin, että se ei suostu ton enempää sitä lämmittää. Koska kun olen tämän saman tempun tehnyt silloin kun tää on ollut täysin kylmässä ulkona tää auto, niin toi battery temp lähtee ihan välittömästi nousemaan. Eli tossa on ihan selvästi nyt jotain rajoituksia, miten toi toimii. Ja Hediniltäkään ei osannut mulle nyt suoraan vastata, että miten kuuluu käyttää, miten mä saan optimaalisen lämpötilan aina ennen latausta. Niin sieltä on Ruotsiin laitettu kysely, että jos osaisivat kertoa. Itellä on nyt semmonen vahva epäilys, että toi ei varsinaisesti ole suunniteltu niin kuin pikalatausta varten, vaan ylipäätään, että sitä akkua saa hieman lämmitettyä. Elikkä toi akkukemiahan on sellainen, että se kylmällä kelillä niin antaa aika nihkeästi tehoa. Ton akulämmityksen kun laittaa päälle, niin se varmasti antaa siihen akkuun sen verran lisää potkua, että autosta saa tehoja irti. Mutta se ei välttämättä sitten sitä pikalatausta nopeuta mitenkään oleellisesti, vaan se todellakin saattaa edelleen olla aika hidasta. Että olen aika varma itse asiassa siitä. Odottelen nyt vielä Hediniltä vahvistusta, että miten lämmitystä pitäisi käyttää, mutta ehkä sen jälkeen on hieman viisaampi. Kiitos jälleen kerran katselusta. Toivottavasti oli mielenkiintoista sisältöä. Itelle oli pienoinen pettymys tuo, kun vähän näyttää siltä, että vaikka on kaikki päivitykset ajettu, niin en usko, että se latausnopeus on mitenkään älyttömästi kasvanut. Että se lienee semmoinen asia, minkä kanssa on opittava vaan elämään silloin, kun tämän auton omistaa. Eli talvikelillä se latausnopeus tulee olemaan huono. Mutta katsotaan nyt kesällä taas sitten uudestaan. Ainakin paperillahan se pitäisi olla ihan inhimillinen. Muistaakseni 20% 80%, niin pitäisi
vähän reilu puoleen tuntiin saada akku täyteen, niin se nyt on oikeasti ihan siedettävä. Talvi on talvi. Kiitos tosiaan katselusta ja palaillaan taas ja palailen viimeistään kun saa Hediniltä jotain viestiä siitä, että miten tuo akulämmitys toimii. Moikka!